Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Keittiössä poppaa ja joulukin tässä pikkuhiljaa lähentyy. Tai lähinnä pikkujoulu, lähinnä pikkujoulu. Ja vieraana täällä mulla on Mattilan Milla. Kiva tulla. Tervetuloa. Ja näyttää oikein herkulliselle. Me selvästikin tehdään pizzaa. Kyllä vai. Lähdetään siitä liikkeelle, että mä oon tässä lämmittänyt käden lämpöiseksi vettä. Ja tätä on nyt 2 dl tähän. Ja sitten mä liotan tähän pikkusen hiivaa. Ja tähän pieneen annokseen niin semmoinen 15 grammaa hiivaa. Eli ihan kolmasosa paketillistani riittää. Ja se liukenee tähän, jotta hiiva lähtee toimimaan, niin tosiaan se kädenlämpöinen liemi on oleellista. Ei liian kuuma, ettei hiiva tukehdu ja kuole. Ja toki jos se laittaa kylmään, niin se ei lähde sit ollenkaan toimimaan. Siis mikä tekee sen, että sanoit, että se kuolee, että mikä siinä on, että eikö se sitten koho tarpeeksi, jos ei, se on liian kuuma? Ei, siinä on se, okay. Hiiva on elävää raaka-ainetta ja sitten se lähtee toimimaan. Ja näin, mutta sitten jos siinä on yli 40 astetta, eli enemmän kuin käden lämpö, ruumiin lämpö, jos voisi sanoa näin ruumiin lämpö ja ihmisen lämpö, miten tämä sanotaan, niin sitten sillä käy huonosti ja sitten se ei toimi, että se saa niinku pilattua siihen alkuun. Se samahan on pullan leivonnassa tai leivän leivonnassa. Okay. Että ihan tämmöinen perusjuttu. Mutta nyt lähdetään sitten laittamaan tänne pizzajauheja. Mittaatko Milla tähän nyt 5 dl? Tätä voi aluksi vispata vähän tuolla puuhaarukalla tai sitten laittaa heti käden peliin. Kyllähän tätä nyt sit saa vaivata semmoisen 5 minuuttia ainakin, niin sitä mun pitikin sanoa, että sitten pikkujouluja seuraavana päivänä, niin tämä voi olla terapia painella tätä taikinaa. Tai sitten toi kannattaa tehdä edellisenä päivänä, jos miettii vaikka pikkujoulujen seuraavaa päivää, niin ehkä ton voisi valmistaa jo ton koko pizzan edellisenä päivänä, nimenomaan, jos tämä tuntuu jo vähän niin kuin liian työlälle. Mä vielä hetken tätä jatkan, mutta sitten jätetään tämä taikina kohomaan ja jatketaan hetken kuluttua. Jaa, tässä puolisen tuntia nyt mennyt ja meillä on näin kaunis taikina tässä. Ihan mahtava. Kyllä vaan. Tähän kun sormella painaa, niin näkee, että se on ihan kunnolla kohonnut. Eli hiiva on toiminut tässä taikinassa ja tämä on tämmöistä mukavan pehmeää. Tähän vähän otetaan nyt vielä näitä jauhoja avuksi ja kaulitaan. Tässä nyt me tehdään tämmöinen ison porukan uunipellillinen pizzaa, että lähdetään kaulimaan tätä. Näin tästä. Haluatko ottaa kaulimen käteen ja lähteä? En ole varmaan koskaan, siis varmaan lapsena pitänyt viimeksi kaulinta kädessä. Ehkä se siitä lähtee. Katsotaan. Eli edes takaisin vaan. Ja siis tarkoitus on tehdä iso. Tarvitsetko tämän tulla jotenkin tosi tasaisesti vai tasotellaanko se sitten tuohon pellille? Tuohon pellille reunoja? Se venytellään. Kun se on hiivataikinaa, niin sehän vähän tuollaista venyvää ja vanuvaa kuitenkin. Nyt kun meitä on 2 kokkia tässä, niin saatat apua. Täytyykö minua osata nyt tämä nostaakin nyt sillä tavalla? Nyt täytyy rullailla tämä tästä. Yksi tapa on vetää se tuohon kaulimen ympärille, tietysti voitaisiin ehkä tehdä sitä niin kuin näin, koska tämä pöydällä ei niin hirveästi ollut nyt jauhoja, jolloin se tietysti jää kiinni. Nimenomaan tämä on vähän, tuossa pöydällä kun on vähän näitä jauhoja, niin se toki hiukan auttaa sitä asiaa, mutta kyllähän tämä tästä, kun se on tämä ihana hiivataikina, niin tähän vaan asetellaan se niin, että se jää ihan käsillä taputelle sitten, mutta niin, että siitä tulisi tämän uunipellin kokoinen tuohon nyt on vähän. Vähän niin kuin tosta, mutta kyllä se siitä muodostuu ja toki sitten uunissa tähän vähän silottuu. Jätetään pikkuseksi aikaa vielä kohoamaan se tuohon siksi aikaa, että tehdään siihen tämmöinen tomaattimurskatäyte. Ja sitä varten on täällä nyt sitten jo tomaattimurskatölkkiä avattuna ja sitten tähän laitetaan mausteita. Ja mä tykkään tehdä niin, että tämä valutetaan tämä tomaattimurska, jolloin tästä lähtee suurimpa osa tästä liemestä pois, jolloin siitä ei tule liian löysä tuohon pinnalle täytteeksi. Joo. Eli se saa hetken siihen valua ja sitten tähän laitetaan sen jälkeen, kaadetaan tuosta tuo ylimääräinen valumaliemi ihan kerta kaikkiaan pois. Ja sitten tätä ruvetaan maustamaan ja laitetaan tähän joukkoon basilikaa siitä, sitten oreganoa ja mustapippuria. Ja niitä nyt voi laittaa vähän maun mukaan. Noin. Saatiin sitten valkosipulia voitaisiin pikkusen laittaa. Valkosipulihan voi puristaa tai sitten ehkä ihan hienoksi hakata sen tänne joukkoon. Saadaan siitä niin sitä makua. Ehkä hakkaamalla saa ne valkosipulin maut tässä niin parhaiten esille. Näin meillä alkaa olla tämä seos tässä valmiina. Ja sitten me vaan laitetaan tämä tuonne pizzalle, joka on tässä pikkusen lisää kohonnut ja kohoaa tässä tekemisen aikana vielä hetken aikaa. Mutta tuossa peltivaiheessa sen ei tarvii enää ihan kauheasti kohota tuolla. No mun mielestä ei välttämättä, että siitä ei sitten ehkä tule liian semmoinen paksu ja taikinan maine. Tässä se sopivasti yleensä kohoaa, kun valmistelee tätä täytettä tähän päälle. Niin.
Sitten se, mitä tässä itse asiassa vähän niin kuin unohdin melkein laittaa, niin mun mielestä heti tämän tomaattikastikkeen päälle oikeastaan olisi voinut, mutta mä laitan tähän niin osaan. Eikö se ole niin kuin oikea oppinen jotenkin tapa tehdä pizzaa, että niin, se tulee juusto, se juusto, juusto sinne on siellä alla, nimenomaan se kuuluu tänne mun mielestä, koska muuten se peittää ja sitten nuo kasvikset on niin, että mä ajattelin, että muutama parmesaani lastu vaan tuohon pinnalle ja tämä juusto nyt tänne mieluummin niin kuin pohjalle. Heittelekö mä näitä nyt vaan tähän? Joo, eli mun mielestä sipuli voi olla kauttaaltaan. Uskotaan siihen, että kaikki haluaa syödä sipulia. Joo, totta kai, kukaan ei haluaisi. Niin laitan vielä tuonne nyt ihmeen vähän itkettää. No niin, tässä on meillä ihanasti kaikkia täytteitä ja vielä laitetaan viimeiset tomaatit ja laitatko sä muutaman parmesaanilastun nyt siihen pintaan. Eli meillä tässä pizzassa oli nyt täällä tämä kohotettu pohjataikina, sen päällä tomaattimurska, jota me maustettiin basilikalla, oreganolla, mustapippurilla, semmoinen seos, sitten sen pinnalle mozzarella juustoraastetta ja sitten kasviksia, siellä oli kantarelle ja suppilovahveroita meillä, sitten oli punasipulia renkaina laitettiin tänne joukkoon ja sitten meillä on tomattia, ihan tuoretta tomattia, aurinkokuivattua tomattia, oliiveja ja parsakaalia. Että aika ihanalta näyttää tämä pizza. Ihanaa. Ainakin nämä raakataan niin, että ei tässä mitään kasvispizza voi olla näin hyvän näköinen. Ja tällä laitetaan uuniin 250 astetta ja semmoinen 15-20 minuuttia, katsotaan, että nämä lähtee saamaan väriä. Oi ihanaa meidän kasvispizza. Siis ihanan näköinen ja niin herkullinen. Ja mikä tuoksu, mikä nyt ei tuosta radiosta kuulu eikä videoltakaan oikein taida näkyä.